Kammitsa. Se on minun mieluini sana. Kammitsa, se on kaksi kylyn vastoa sivottu yhteen. Kesällä justi Iivanan päivän jälkeen lähetti varustamaan talveksi vastoja, kylyn vastoja. Ja vassat kun latjatti, niin ne sivotti vitsalla yhteen. Punotti vitsa, hienoni vitsa, ne yhteen sivotti. Ja siitä jätettiin pität pätkät niihin varsiloihin vitsojen. Ne punotti, niillä sitten ne yhteissivotti kaksi vastoa, kylyn vastoa. Ja siitä ne kaksi vastoa niiden varassa oltiin rivuun päällä kuivamassa talveksi. No vähintään niitä kylyn vastoja talveksi tarvittiin 20 kammitsua, eli 40 vastoa. Se pimiessä pitää lavossa, jottei olisi päiväpaistossa se vasta kuivamassa, muuten se mustuu. Ja näin se säilyy vihreänä. Ja siitä kun otetaan se vasta suovattana, kun lämmitetään kylyä, hauotaan se kuumalla vedellä, jotta se olisi pehmiä ja ei lehti siitä tippuisi. Ja kun on rauhuskojusta luojittu se vasta, niin siinä pysyy hyvin lehti. Sillä voi kylpiä useamminkin kerran. No usein se käyttää yksi kerta. Ja se kun hauota vasta siinä tasassa, niin siitä lyyä löylyksi sitä vettä, niin se on niin makea löyly semmoisella vereksellä lehellä tuoksuu.